Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on Antti Kurvista haastateltuja. Ja samoin kun ottaa huomioon munkin tiedon, mitä meille on pikkuhiljaa kantautunut sieltä kulissien takaa ja kulissien edestä, niin kyllä tästä Antti Kurvisenkin haastattelusta saa sen käsityksen, että tuossa nykyisessä hallituksessa ei oikeastaan ole kenenkään mukava olla. Se vaikuttaa siltä, että Antti Kurvinen antaa ymmärtää, että tämä RKP:kin on mennyt tähän vihervasemmiston toilailuihin mukaan, ja että se ilmapiiri tuolla hallituksessa on todella huono. Vaikuttaa siltä, että Sanna Marin ei edes yritä johtaa tuota hallitusta. Hänellä ilmeisesti hän ei kykene tämmöiseen neuvotteluasioihin ollenkaan. Ainut mihin hän kykenee on tiuskimaan, ärsyttämään ja ikään kuin sanelemaan ja uhkailemaan kulissien takana. Hän on luonut tällaisen näiden konsulttitoimistojen kautta sellaisen pehmeämpän kuvan tai menestyvän kuvan tai filmitähden kuvan tai mallin kuvan. Mutta politiikka ei ole tällaista asiaa, vaikka nämä naistoimittajat yrittävät Antti Kurvisenkin kohdalla saada siihen tämmöistä niin kuin inhimillistä otetta. Pitää nyt muistaa, että silloin kun ollaan politiikassa, niin politiikka ei ole joku show tai joku sellainen itsensä esittelytilaisuus. Politiikassa pitäisi hoitaa politiikkaa, hoitaa asioita. Tämän hallituksen aikana ja paljon pääministerin Sanna Marin käytöksen ja toiminnankin myötä on tullut enemmänkin kaikki muut asiat tärkeäksi kuin itse asioiden hoito. Ja sen takia ne asiat on jäänyt suurimmaksi osaksi hoitamatta tai sitten ne on hoidettu erittäin huonosti. Nyt on paljastunut tästä Antti Kurvisenkin haastattelusta, että tuo varjohallitus, se tekee siellä kaiken työn. Siis pääministeri vaan paistattelee, viettää luksuslomia ja viettää aikaa itsensä äärellä. Ja tämä on vakava kysymys, että Suomessa on mahdollista, että tällainen henkilö voi olla pääministeri ja tällainen hallitus, joka ei oikeastaan hoidakaan niitä tehtäviä, joita sen tulisi hoitaa. Eli tämä keskinäinen kina, Antti Kurvinen sanoo, että tämä hallituksen tämä politiikka on niin äärivasemmistolaista, että he edustavat ainoata tämmöistä normaalia linjaa sen hallituksen toiminnassa, mutta hehän ovat siellä sitten tietysti vähemmistönä. Mutta vaikuttaa siltä, että todellakaan tämän ja muidenkin tietojen perusteella, että tämä on todellakin hyvin vaarallinen hallitus. Tämän hallituksen kyky toimia, hoitaa asioita on ollut jo pitkän aikaa hyvin rajoitettu. Ja ennen kaikkea tuolta hallitukselta puuttuu normaali johtaja. Meillä on ollut monenlaisia pääministeriä, mutta kaikki viittaa siihen nyt Kurvisenkin ja muidenkin lausuntojen ja ihan sen, että jokainen meistä voi seurata. On ilman muuta ollut selvää, että kun ne siellä varjohallituksessa on kaikki nämä ongelmakohtia on käyty lävitse, niin tiedettiin, että tämä luonnonsuojelulaki on keskustalle ongelmakohta. Kyllä se siellä varjohallituksessa on ollut selvä ja se on ollut Sanna Marinillekin varmasti selvä. Ja tämmöisessä hän lähtee tämmöiselle viihdekiertueelle jonnekin Uuteen-Seelantiin, joka ei mitään Suomen kanssa tekemistä. Meillä on hyvin vähän mitään kauppaa tai muuta, siis tämä on jotakin aivan älytöntä koko homma. Ja ajatelkaa, mitä sekin taas veronmaksajille maksaa. Siis se ongelma tässä hallituksessa on, että juuri tämä vasemmistoideologia,
siis tämä nykyisen vallitseva ideologia, jossa toisten rahoja käytetään ihan vaan vapaasti ja ei olla huolta huomisesta niin kauan kuin saa toisten rahoja käyttää. Ja tästä puuttuu juuri se vastuullisuus. Meillä on ollut monia ministereitä ja pääministeriöt on haukuttu ja arvosteltu, mutta kyllä he kuitenkin tekivät töitä varmasti jatkuvasti, eivätkä he mitenkään, sanotaanko, vältelleet sitä, että he otti vastuuta. Sipilä jopa sitten erosi, no sitä voidaan sanoa, että se on ollut poliittista teatteria, oli niin tai näin. Kuitenkin Sipilän hallituskin sai Suomen talouden jollain lailla kuntoon. Jos talous ei ole kunnossa, niin silloin on vaikea toteuttaa oikeastaan pitemmän päälle yhtään mitään. Tällainen hallitus, joka on käyttänyt veronmaksajien rahoja näin paljon, tehnyt näin monia kömmähdyksiä, suoranaisesti ollut täysin vastuuton, niin kai sitä nyt ihan, jos rehellisiä ollaan, niin ei tämmöisen hallituksen pitäisi jatkaa, eikä tämmöistä hallitusta pitäisi kelputtaa yhtään mihinkään. Ajatelkaa todellakin, jos tämmöinen hallitus valittaisiin uudestaan jatkamaan. Siis voiko kukaan edes vasemmistoliitossa tai SDP:ssä tai vihreissä tai RKP:ssä. Keskusta jo myöntääkin, että tämä hallitus on ihan onneton. Niin voisi todella rehellisesti sanoa, että tämä on jotenkin ihanne hallitus ja ihanne pääministeri ja ihanne systeemit. Siis ainut syy on nuo vaalit, miksi tämä hallitus pysyy kasassa, koska kukaan näistä osapuolista ei halua sitä, että se tulisi julki, että he eivät pysty minkäänlaista järkevää yhteistyötä tekemään. Ja se nyt näkyy, siis Suomen kansalle ei ole kerrottu, eikä monet ole hoksanneet, että kaikki nekin toimenpiteet, mistä minäkin olen tässä puhunut, ne on nyt jäänyt tekemättä. Ne siirretään jonnekin vaalien jälkeiseen aikaan. Ja ajatelkaa, jos SDP, Vasemmistoliitto ja Vihreät jatkavat hallituksessa, niin minkälaista jälkeä siitä tulee? Kaikki nämä meidän hyvinvointiyhteiskunnan pääpilarit, niin ne rakoilee. Meidän koulujärjestelmää he eivät pysty korjaamaan. Heillä on ollut aikaa. Liv Andersson on täydellisesti epäonnistunut ihan täydellisesti opetusministerinä. Koulutulokset, oliko se, että joka seitsemäs ei osaa enää edes lukea kirjoittaa, kun ovat peruskoulusta päässeet. Sitä on turha enää peitellä. Tämä koko koulujärjestelmä on täysfiasko. Ja se on vasemmiston luoma sieltä DDR:ltä ja muualta pohjalta. Ja heidän pitäisi olla vastuussa. He ovat vastuussa. He ovat olleet nyt vallassa. He ovat vastuussa koulujärjestelmämme tuhoamisesta, nuorison ongelmista, siitä, että siellä on väkivaltaa, koulukiusaamista. Ajatelkaa, mä aikanaan olin siellä Myllypuro-yhteiskunnassa ja koulussa, ja siellä oli sellainen, se oli vasemmisto, oli siellä kirkkaassa enemmistössä. Siellä oli siihen aikaan vielä kunnon kommunistejakin. Ja mä laitoin semmoisen taulun, että väkivaltaiset ovat koulumme porvareita. Koska nämä väkivallalla tämä vasemmisto siellä hallitsi ja teki asioita. Ja muistatte, että se teiniliittokin tosiaan kaatui väärinkäytöksiin, jonka vasemmisto oli syyllistynyt. Mutta ne ajat toivottavasti eivät enää toistu. Toivottavasti me suomalaiset viisastumme. Katso minua, ystävä, silmiin. Voitko sinä äänestää vasemmistoliittoa, sosiaalidemokraatteja tai vihreitä hyvällä omalla tunnolla? Kuvitteletko sinä, että he pystyvät ratkaisemaan, edes yrittää ratkaisemaan näitä yhteiskunnan huutavia ongelmia?
palauttaa meille hyvinvointiyhteiskunnan. Koulujärjestelmän parantaminen on jo helppoa. Tässä meidän vasemmistolaiset kommentaattorit ovat olleet jo hädissään siitä, kun ei heillä ole mitään järkevää sanottavaa, miten se koulujärjestelmä mukaan parannettaisiin, koska heidän toimintansa johtaa vain entistä huonompaa ja huonompaa koulujärjestelmää. Kun koulujärjestelmän perusongelma on siinä, että ihmiset ovat erilaisia. Tämä vasemmistoideologia ei ota huomioon sitä, että ihmiset ovat yksilöitä. Ja yksilöt kehittyvät ja heillä on erilaisia taipumuksia. He tarvitsevat oman tahdin. Yksinkertaista, mitä he eivät voi estää. Teki he mitä tahansa, niin toistaiseksi he suunnittelevat. Mä oon kuullut, että kauhuissaan jo, että entäs jos kotikoulut yleistyisivät. Ajatelkaa, sinäkin voit toteuttaa sen kotikoulun. Sä voit koska tahansa, ei ole koulupakkoa, vaan on oppivelvollisuus. Ja kotikoulussa on tosiaan semmoinen mahdollisuus, että vanhemmat liittykää yhteen. Vapauttakaa nämä lapset sieltä koulukiusaamisesta ja semmoisista asioista, mitä nyt jo biologian oppikirjossakin väännetään ihmisen, ettei ihmisellä ole välttämättä sukupuolta ollenkaan. Tämmöisiä oppikirjoja siellä jo peruskoulussa on. Niin haluatteko te todella, että teidän lapsenne elämä tuhotaan jo ihan nuorena? Jos ette halua, irtaantukaa tästä koulujärjestelmästä. Ottakaa se rohkeasti, aloite omiin käsinne. Laittakaa tämä kotikoulu käyntiin ja vanhemmat, te voitte tehdä yhteistyötä. Useampi vanhempi ja muodostaa vaikka sitten jonkinlaisen oman koulun, jos haluatte. Siis tämä ongelma on sama kuin Yhdysvalloissa. Nämä demokraatit yrittävät kaiken viedä pakolla ja keskitetysti. Eli kaikille pitää olla samanlailla ja kaikki pitää määrätä ylhäältä. Republikaanit uskoo siihen, että kaikki pitää lähteä sieltä ruohonjuuritasolta. Sieltä alemmalta tasolta lähdetään rakentamaan yhteiskuntaa ja sen toimintoja. Ihmisen tasolta. Ja tämän takia me tarvitaan tämmöinen ihmiskasvoinen koulu. Semmoinen koulujärjestelmä, joka palvelee ihmistä, eikä ihminen sitä järjestelmää. Se on karannut ihan täysin käsistä. Se ei ole opettajien vika, se on sen järjestelmän järjettömyyden vika. Tämä on yksi ihmiskunnan suurimmista ymmärtääkseni rikoksista, että meidän lapset on pantu tällaiseen tilanteeseen, jossa melkoinen osa lapsista, jopa 20%, kasvava määrä monissa kouluissa elää niin kuin keskitysleirissä, kiusattuna, ahdistettuna, pilkattuna. Ja opettajien mahdollisuus puuttua on lähes olematon. Olen kertonut, että kaikki nämä asiat saataisiin aika nopeastikin kuriin. Sillä tavalla, että otettaisiin monipuolinen koulujärjestelmä käyttöön. Jos seuraava hallitus haluaisi, niin meillä voisi alkaa sellainen ihan uusi vapauden ja itsenäisyyden aika. Tämä aivopesu alkaisi loppumaan ja silloin menettäisi Ylekin mahdollisuutensa ja tämä valtamedia selittää vain yksipuolista totuutta. Tämä vasemmisto, vihervasemmiston tai punavihreiden valta-asema mediassa, jos se romuttuu, niin heillä ei ole enää kyllä mitään kannatusta yhtään missään. Niin se vaan on. Ammattiyhdistykset sitten seuraavana. Ja kysymys ei ole siitä, että vihervasemmisto olisi pahoja ihmisiä. Kysymys on vaan siitä, että se metodi, koko ideologia on väärä. Se ideologia on tämmöinen, tavallaan ollut tämmöinen luoppataistelu alun perin, kun todellinen taisteluhan käydetään ihmisten sisällä. Ja kysymys on siitä, että meidän pitäisi kaikkien ponnistella
omien hyvien ominaisuuksien puolesta ja niitä pahoja ominaisuuksia vastaan. Ja ennen kaikkea me ollaan kaikki yksilöitä ja meidän yksilöllisyys, sitä pitäisi kunnioittaa ja sitä pitäisi säilyttää. Ihminen tarvitsee rajat. Kyllä silloin, kun vihervasemmisto pääsee valtaan, niin se asettaa muille kuin itselleen tiukat rajat. Tietysti se on yleinenkin ihmisten menetelmä, kun he saavat valtaa. Mutta meillä täytyy olla kaikille rajat niin, että ihminen ei tee sitä pahaa, mitä hänen heikko inhimillinen mielensä haluaisi tehdä, vaan ihminen rupesi ponnistelemaan yhteisen hyvän puolesta. Sitä sanotaan yhteiskunnallistumiseksi, sosiaalistumiseksi. Ja se sosiaalistuminen pitää tapahtua niin, että se ei ole sosiaalistumista, vaan sosiaalistumista. Eli siinä on iso ero. Sosiaalistumisessa yksilö säilyttää yksilöllisyytensä niin, että hän ottaa muut huomioon. Sosiaalistumisessa niin ihminen menettää oman identiteettinsä ja hän alistuu toisten tällä tavalla provosoimaan ja suunnittelemaan maailman kuvaan. Me tarvitsemme jokaiselle ihmiselle oikeuden olla oma itsensä. Ei teeskennellä eikä pakoteta ihmistä johonkin sellaiseen, mitä hän ei ole. Ja nyt jos me saisimme tämän koulujärjestelmän kuntoon, eli toisin sanoen me lähtisimme siitä, että olisi näitä kotikouluja, vanhemmat muodostaisivat erilaisia ryhmiä, tämä hallitus sallisi erilaisten erityiskoulujen perustamisen ja kannustaisikin niihin ja antaisi niihin myöskin ne määrärahat, koska varmasti ne käyttäisi ne määrärahat tehokkaasti ja niin, että nämä erityiskoulut, yksityiskoulut senkin takia, että tosiaan sieltä voidaan erottaa, sieltä saadaan ja tulee ihan erilainen toiminta kuin se porukka, joka siellä opiskelee, niin se vanhemmatkin saadaan mukaan siihen toimintaan joka tavalla. Ja silloin me saadaan sitä, että ne vanhemmat myöskin osallistuu siihen opetukseen. Ja se, että se pitää olla kaikille avoin, ei voi olla taloudellisista, yhteiskunnallisista syistä, vaan kaikki lahjojen mukaan. Tämähän se tässä sosialismissa on pielessä. Siellä yritetään mukaan väkisin kaikki samaan putkeen. Ja ei haluttaisi tai ei ymmärretä, miten tärkeää on, että ihmiset on yksilöitä ja he etenevät yksilöllistä tahtia, mutta heillä on myöskin yksilöllisiä lahjoja. Ja meidän pitää tukea ihmisten lahjakkuutta, eikä lyödä sitä alas, eikä panna kaikkia samalle viivalle. Lahjakkuus tekee ihmisistä tietyllä lailla eri asemassa olevia, mutta ne lahjakkuudet pitää saada käyttöön yhteiskunnassa laajemmin. Jos meillä on koulu, joka ei yritä jotakin poliittista ideologiaa levittää, vaan yksinkertaisesti kasvattaa ihmisiä, että siirrytään kouluun, joka kasvattaa, jolla on kasvatustehtävä. Sellainen kasvatustehtävä, että saadaan hyviä kunnon kansalaisia, jotka ovat täysin yksilöitä kuitenkin. Ja tätä voidaan laajentaa, eli siis vanhemmat tulee siihen mukaan, siihen koulujärjestelmään. Sitten me saadaan erityiskouluja eri asioille. Ja sitten me saadaan, pitää perustaa ihan omia koulujaan ja ihan eri kouluohjelma näille, jotka esimerkiksi on huonosti, voivat keskittyä vähän väkivaltaisia, ovat niitä ongelmaoppilaita siinä merkityksessä. Sitten meillä pitää olla kouluja tai paikkoja, missä näitä huumenuoria, joita alkaa olla yhä enemmän, miten heitä hallitaan, miten heidät saadaan pois sieltä huumeista, vierotukseen. Tätähän ei vasemmisto halua puhua, koska tämä huumehomma, se tulee sieltä nyt sieltä demokraattisesta puolueesta,
Ja meidänkin vihreät ja jopa kokoomusnuoret ajavat, että huumeiden käyttö ei olisi rangaistava. No sen jälkeen, jos huumeiden käyttö ei ole rangaistava, niin kuinka sitten voitaisiin niitä huumeiden myyjätkään saada kiinni? Ja eihän ne kai, jotka käyttää huumeita, niin kerro poliisille, että hei kuule, muuten me saadaan noilta sitä huumeita ja niin poispäin. Koko hommassa on tarkoitus antaa niin kuin periksi tämmöisille addiktioille. Sehän on ilman muuta, ne seuraukset on vakavat. Meillä on nyt puhuttu jo siitä, että kuolleisuus on noussut sen jälkeen, kun alkoholilakiakin on lievennetty ja tehty se liberaalimmaksi. Niin varmasti, jos huumausaine tulee mukaan, niin tulee monenlaista väkivaltaa, hallitsemattomia tilanteita. Meidän täytyy saada tämä koko koulujärjestelmä rakennettua uudestaan. Ja meidän täytyisi ilman muuta saada se, että me voidaan siirtyä yhä enemmän pois koululaitoksesta tämmöiseen etäopetukseen. Ja silloin me valitaan parhaat mahdolliset opettajat pitämään sitten tuhansille lapsille näitä ja nuorille näitä oppituntia, jotka sitten varmasti ovat ihan huikaiseva hyviä. Ja vapautuneet opettajaresurssit, joita siis on valtavasti, niin nämä monet opettajat on jo ihan rättiväsyneitä ja uupuneet tämän koulujärjestelmän kauhuissa. Jopa vihervasemmistolaiset opettajat. Heitähän siellä melkoinen osa on. Ja silloin pitää heille olla uusia mahdollisuuksia ja heidät tavallaan uusiin koulutetaan ja sijoitetaan erilaisiin uusiin tehtäviin. Hyvin monet, jotka on opettajapohjaisia, voivat hyvinkin päätyä terveydenhuollon pariin ja niin poispäin. Ruotsissa on sellainen systeemi, että ollut, että jos opettajat, kun siellä tuli tämmöisiä järjestelyjä, niin opettajat, niin mun siskokin, niin opettajana hän sai sitä opettajan palkkaa, vaikka hän lähti, kun se oli terveydenhuollosta pulaa, niin hän lähti siis tämmöiseksi, kävi pikakoulutuksen tämmöiseksi lähihoitajaksi, ja hän sai silti opettajan palkkaa, ja hän teki sitä ihan sinne eläkepäiviinsä asti, tai hän kuoli kuitenkin aika nuorena, mutta kuitenkin hän teki ja oli ihan tyytyväinen ammatin vaihtoon. Eli meillä olisi potentiaalia. Meillä on potentiaalia virkamieskunnassa. Ei me mitään yksi kolmasosa työvoimasta tarvitse olla kuntien ja valtion palveluksessa. Ja mehän tiedämme, mitä Sanna Marin jo puhui, että pitää vain kuntien työntekijämääriä ja kuntiin satsata entistä enemmän ja valtion leipää. Tämä on just tätä vihervasemmiston politiikkaa. Mutta ystävät hyvät, he itsekin tietävät sisimmässään, että tämä heidän politiikkansa ei ole onnistunutta. Kyllä he todellisuudessa tietää. He vaan yrittää peitellä sitä Suomen kansalta ja itseltään. Kyllä nämä kaksi entistä vihreätä älykköä, joita haastateltiin, niin kyllähän ne sanoivat, että esimerkiksi vihreät, niin ne on ihan sekaisin. Ne on semmoisia niin kuin murrosikäisiä, jotka yrittää epätoivoisesti keksiä jotain tämmöistä uudenlaista ideaa ja menevät juoksevat perässä, mitä ikinä sieltä Amerikan yliopistoista tulee. Onko se tarkoitus, että Amerikan, sanotaanko, joku radikaali ryhmä ohjaa Suomen kansan tulevaisuutta? Ei se ainakaan sitten hyvä se tulevaisuus. Amerikassa sentään on kuitenkin vastavoimia, jotka pistää hanttiin ja kovaa pistääkin. Pitäisikö meidän Suomessakin herätä? Pitäisikö ajatella nuorisoa, lapsia, tulevaisuutta? Pitäisikö miettiä, että tämä vihervasemmiston tie, se on käyty loppuun. Se on turmion tie. Se tuhoaa meidän yhteiskunnan, sen kaikki rakenteet ja mielekkyyden yrittää tehdä työtä ja ponnistella. Ja jokainen sen loppujen lopuksi tietää. Tuo ammattiyhdistys poliittisena ammattiyhdistyksenä, niin kuin taas sitten sillä yritetään pönkittää
vasemmiston, vihervasemmiston tai siis vasemmiston, SDP:n ja vasemmistoliiton kannatusta uhkailemalla lakoilla ja kaikilla. Näillä lakoilla ei nyt saavuteta yhtään mitään muuta kuin inflaatio vie kaikki ne lakkoedut pois ja kaikki kärsivät. Kun tämä hallitus olisi ollut vähäkään rehellinen ja viisas, se ei sovi siihen vihervasemmiston ideologiaan, niin se olisi kerta kaikkiaan järjestänyt niin, että veroalennuksilla olisi hoidettu niin, että reaalipalkka olisi pysynyt samana tai nousisi. Eli koko tämmöinen palkan korotusjuttu on aivan älytön. Meidän pitäisi siirtyä siihen, että tarkasteltaisiin reaaliansioiden kehitystä. Ja tämmöiset populistiset heitot. Siis erkaa, Sanna Marin tekee kaikkea sitä, mitä yleensä on mediassakin halveksittu. Eli hän heittää tämmöisiä populistisia heittoja, mutta sitä ei mainita, että ne on populistisia. Että mukaan taas ratkaisu olisi se, että kaikilla olisi joku tietty minimipalkka ja meidän kilpailukyky olisi jossakin pohjamudissa, tai siis sehän johtaisi valtavaan inflaatioon. Siis kun ollaan isossa inflaatiossa, niin pääministerillä ei ole minkäänlaista vastuuntuntoa. Hän puhuu, no sehän on vaan poliittista ja sillä ääniä yritetään kalastaa. Kannattaisiko meidän nyt pysähtyä? Pitäisikö meidän nähdä, että siellä on paljon hienoja ja mukavia ihmisiä vihervasemmistossakin, mutta heidän vikansahan se ei ole. He äänestävät vanhasta tottumuksesta SDP:tä ja vasemmistoliittoa ja nämä radikaalit sitten vihreitä. Mutta olisiko aika, että me pysähtyisimme miettimään ihan oikein yhteiskunnan kehitystä? Olisiko vihervasemmiston aika jo ohi? Pitäisikö meidän katsoa eteenpäin Suomessakin? Pitäisikö meidän katsoa sitä, että ihmiset ovat ansainneet jotakin parempaa kuin tämän hyvinvointiyhteiskunnan alasajon? Tämmöisen koulun, jonka päätteeksi joka seitsemäs ei osaa lukea eikä kirjoittaa. Tätäkö me haluamme? Tämä on se vihervasemmiston unelma. Heillä on ollut hallitus, jossa ei ole, niin keskusta sanoo, että on ollut ainut, joka ei ole ollut voimakkaan vasemmistolaista politiikkaa harjoittanut. Että RKPkin on mennyt siihen mukaan. No RKP varmaan mukana missä vaan pysyäkseen siellä hallituksessa. Mutta eihän näytä sitä, että ei. Kyllähän varmaan tuosta Antti Kurvisenkin haastattelusta voi saada sen käsityksen, että tämä RKP:n puheenjohtaja Henriksson, hän on pettänyt Suomen kansan. Se on ikävä, että RKP:stä on tullut siis tämmöinen vasemmiston tukipuolue. Rakas ystävä, eikö Suomen kansa ole ansainnut paremmin? Me olemme kansa, joka ansaitsee itsenäisyyden. Me olemme kansa, jolla on oikeus olla yksilöitä ja jotka ajattelis omilla aivoilla. Siinä vaiheessa, ystävä, kun mahdollisimman moni suomalainen rupeaa ajattelemaan omilla aivoillaan, niin ei ole vaan vasemmistopolitiikka häviä, vaan koko tämä poliittinen kuvio alkaa muuttua. Huomio tuleekin ihmiseen, eikä vaan politiikkaa. Ja huomio tulee siihen, että tämä järjestelmän pitäisi palvella ihmistä, eikä ihminen sitä järjestelmää. Ja sen takia meidän pitäisi tehdä iso muutos. Nämä kaikki olisi ollut valmiina, kaikki nämä ehdotukset, mitä minä olen tehnyt, ne toimii, ne on kokeiltu. Mä olen vaan koonnut niitä ja mulla on lukemattomia muita ehdotuksia. Ja nyt nämä poliitikotkin on yrittäneet kovasti kirjata niitä ylös. Se ongelma on vaan siinä, että kun ei ne mun ehdotukset tähän lopu. Eli mä oon koko elämäni nähnyt sitä, että aina on tie ulos. Ja silloin kun todella on tahtoa, niin löytyy keinotkin. Ajatelkaa
jos me saataisiin nyt sinne semmoinen hallitus, joka tahtoisi, niin keinot kyllä löytyisi. Ajatelkaa, muutamassa vuodessa, ainakin vuosikymmenessä, me saataisiin talous kuntoon, me saataisiin koululaitos kuntoon, terveydenhoito kuntoon, vanhustenhoito kuntoon, maanpuolustus korkealle tasolle, turvallisuus korkealle tasolle. Kaikki. Meillä on käytettävissä lukemattomia eri keinoja. Meillä on muun muassa valtava määrä huippuhyvin koulutettuja asiallisia sotilaspoliiseja, joita voidaan käyttää auttamaan turvallisuusjärjestelyissä. Ylipäänsä me tarvitsemme yhtenäisen kansan, joka keskittyy tukemaan toinen toisiaan. Se on hyvä, että meillä on ulkomaalaisia suhteita ja muihin suhteita. Mutta tämän kansan idea ei voi olla, että me ollaan koko ajan jotenkin sodassa jotain vastaan. Enemmän ja myöhemmin meidän täytyy myöskin selvittää tuo suhteemme Venäjään. Toivottavasti tuo Ukrainan sota päättyisi mahdollisimman pian. Ja tietysti yleisesti toivotaan, että Ukraina voittaisi. Mutta tuota voiton määritelmää on vaikea saada selville, että milloinka Ukraina on voittanut. Silloinkin, kun koko alueen olisi saanut takaisin, Krimin saanut takaisin. Milloin Venäjä tai Putin kokee olevansa voittaja. Silloin, kun hän säilyttää, onko se minimi, tuon Krimin itsellään ja niin poispäin. Mutta kuinka kauan tässä nyt on tarkoitus tätäkin sotaa jatkaa, tosiaan vuosikaudetko? Ihmisiä kuolee ja haavoittuu. Ja sitten meillä on joitakin ihmisiä, jotka ei ole mistään vastuussa. Meillä on lännessä johtaja Joe Biden. Ja hänen ei tunnu, hänellä ei ole mitään vastuuta mistään. Media salaa kaikki hänen töppäyksensä, jos ei se ole ihan pakko tulla esille. Ja onko tässä mitään tolkkua? Pitäisikö meidän Suomen ottaa nyt mallia juuri, että me emme tekisi näin niin kuin siellä Yhdysvalloissa. Kun me ollaan aina otettu mallia Yhdysvalloista ja tehty ja ihailtu, Suomi on sanottu pikku Yhdysvalloiksi. Aikaisemmin otettiin vielä Neuvostoliitostakin mallia suomettumisen aikana. Pitäisikö meidän hyväksyä tämmöinen asia, mitä meidän esi-isämme sanoi? Ruotsalaisiamme ole, venäläisiä emme halua olla, olkaamme suomalaisia. Lisätään siihen vielä, että yhdysvaltalaisiakaan emme ole, olkaamme suomalaisia. Kannattaako meidän aina jostakin ulkoa ottaa erilaisia ideologioita, ajatteita, uskomuksia ja uskontojakin? Kannattaisiko meidän löytää omasta maastamme ja omasta itsestämme sellaisia voimia, jotka veis meitä eteenpäin ja antaisi tälle kansalle toivoa, uskoa ja luottamusta tulevaisuuteen. Jos meillä ei ole luottamusta tulevaisuuteen, niin meillä ei ole toivoa. Toivo on ihan keskeinen voima, mitä ihmiset tarvitsevat. Ajattele niitä lapsia, jotka siellä koulujärjestelmässä, jossa ei opi lukemaan eikä kirjoittamaan. Ainut, mitä siellä moni oppii, on tulla sitä, miltä tuntuu olla kiusattu ja kidutettu. Se ei ole vain kiusaamista, se on kiduttamista, mitä meidän lapset siellä kokee. Ja ajatelkaa, siellä istuu nämä vihervasemmisto, jotka ovat tämän kiduttamisen takana. Varsinaisesti SDP ja Vasemmistoliitto, entiset kunnon kommunistit ja taistolaiset. He ovat tämän koko järjestelmän, koulujärjestelmän meille luoneet. Nyt se koulujärjestelmä on osoittautunut täydelliseksi virheeksi. Ovatko he myöntämässä sitä? Eivät näytä olevan. Ja jos ei myönnä edes tehneensä väärin, niin miten sitä voisi ottaa opiksi? Nyt on aika aivan toisenlaisille ratkaisuille, mitä tämä vihervasemmisto hyvää tai pahaa tarkoittaen voi meille tarjota. Heillä ei ole kykyä
eikä keinoja eikä ymmärrystä, miten tämä Suomi-laiva vietäisiin eteenpäin. He vaan toistaa näitä kliseitä ja yrittää uhkailla. Ja Sanna Marin on kehittänyt vielä tämmöisen oman maailman, tämmöisen satumaailman, jossa hän satuprinsessana kulkee ja elää sitä omaa elämäänsä. Mutta kuinka monella pienellä tytölläkin siellä koulukiusattuna, ei hänellä ole sitä satumaailmaa, prinsessan maailmaa, vaan tuhotun lapsuuden, rikottujen lupausten. Katsokaa suomalaisia perheitä, minkä tämä vihervasemmiston politiikka on johtanut. Ne on hajallaan. Lapset on juurettomia. Vanhemmat on juurettomia, koska perusarvot ovat menneet monessa perheessä kokonaan. Haluatko sinä tällaista tulevaisuutta? Ystävä hyvä. Se ei veisi kovinkaan paljon aikaa, kun me saisimme kaiken tämän muutettua. Minulla on tarjota teille menetelmät, joita on testattu, hyväksi todettu. Jopa tuon pandemian aikana etäopetus toimi. Meillä on kaikki keinot saada tämä yhteiskunta järjestykseen. Mutta kykenevätkö nämä poliitikot siihen? Kysymys on siitä, että he pelaavat vain tämmöistä ikään kuin poliittista peliä. Meillä on todella haaste. Jos puolet, niin kuin tämä, nämä entistä kaksi tämmöistä sivistynyttä entistä vihreätä sanoo, että kokoomuksestakin puolet, ja varsinkin nuoret siellä, ovat menneet tähän vihervasemmiston ideologiaan, tähän tämmöiseen perusarvot hylkäävään ideologiaan. No se johtuu tietysti sieltä yliopistosta ja koulumaailmasta. Pitäisikö meidän yhteiskunnan vapautua? Pitäisikö sinun ja minun olla viemässä sitä vapauden sanomaa? Tämä kiduttaminen, kärsiminen, pahuuden ylläpitäminen, sen aika tulisi olla ohi. Ja meidän tulisi löytää yhteinen sävel, niin että poliittisen kirjon kaikki osapuolet tunnustaisivat, että meillä on vastuu omista kansalaisistamme ja nuorista ja heidän tulevaisuudesta. Ei ole olemassa mitään sellaisia keinoja, jotka tekee nuorille hienon tulevaisuuden, mitä nyt vihervasemmisto tarjoaa. Ei ihmisiä pelottelemalla ilmasto ahdistuksilla, ei niillä mitenkään fiksuja ihmisiä saada, eikä niillä saada mitään oikeastaan aikaa. Jos ilmastoon halutaan puuttua, niin siihen pitää tehdä pitkäjänteisiä, harkittuja toimenpiteitä, eikä ne toimenpiteet saa olla liian ylimitoitettuja. Ilmasto ja kaikki asiat pitää oikeasti tutkia. Meillä pitää olla oikeus kuunnella erilaisia asiantuntijoita, ihan oikeasti ruveta keskustelemaan niin kaikista asioista, mitä meillä tässä yhteiskunnassa tapahtuu. Hyvä ystävä, tämä on se avaus. Ja usko pois, näiden asioiden ratkaiseminen ei ole mitenkään vaikea. Mutta ongelma on siinä, että nämä poliitikot ovat itse kasvaneet tässä järjestelmässä. Monet ovat suomettuneet ja monet ovat amerikkalaistuneet sen demokraattisen puolueen ohjelmien myötä ja yliopistokoulutuksen ja koulujärjestelmän myötä. Eli kysymys ei ole enää puoluepolitiikasta, vaan siitä, että meidän pitäisi hoitaa yhteisiä asioita. Meidän pitäisi katsoa tulevaisuutta niin, että meidän lapsemme ja lapsenlapsemme ja nuoriso saisi oikean mahdollisuuden viettää mielekästä ja hyvää elämää. Se on tässä unohtunut. Hyvään elämään ei kuulu, että valvotaan kaiket yöt ja ollaan hirveässä krapulassa tai vedetään huumeita pää täyteen.
iso hyvä elämä. Hyvä elämä on jotain aivan muuta. Se on sitä, että ahkeroi, oppii uusia asioita, huolehtii terveydestä, käy luonnossa, tutustuu. Vihreätkin ovat tämmöisiä pääasiassa kaupunkilaisihmisiä, jotka eivät edes luonnosta paljon mitään ymmärrä. Mutta ajatelkaa, jos me menemme luontoon ja olemme yhtä sen luonnon kanssa. Jos me rupeamme enemmän aikaa viettämään terveyden ja muun parantamiseksi omassa elämässämme. Entäs jos meidän työpaikat, koko järjestelmä, rupesikin tukemaan terveyden hoitamista ja elämän mielekkyyden rakentamista. Kaikki nämä on mahdollisia. Ei ole mitenkään mahdotonta ruveta palkitsemaan työpaikoilla, ruveta suunnittelemaan jotain ihan muuta. Mä oon katsonut näitä koulutuspäiviäkin, niitä ja jutellut monien kanssa, niin todellisuudessahan siellä se porukka kuuntelee jotain ihan tyhmää luentoa, ei ne ole innostuneet siitä, joku tekee, kun se on pakko siellä luennoida, sitä varten mennään sinne virkistymään mukaan. Ja pääasiassahan se on keskinäisen seurustelun alueeksi ne on tullut, että siellä hotellihuoneet käy ja ovet käy ja sosiaalihuollosta ei ole tietoa, mutta jostain muuta siellä tapahtuu. Mutta onko tämäkään nyt sitten mielekästä? Onko nämä työpaikkaromanssit ja ihmissuhteet, jotka vaan vaihtuu, niin onko nekään nyt sitten se ratkaisu onnelliseen elämään? Olisiko onnelliseen elämään, että siellä työpaikalla oikeasti viihtyisi? Eikä että siellä tehtäisiin töitä. Se olisi aika monelle aika mielenkiintoinen ajatus, että tulisi aamulla ja tekisi töitä, jotka olisi mielekkäitä. Kokisi ne mielekkääksi ne työt. Siis tässä meidän ongelma on siinä, että meidät on vieraannutettu työnteon nauttimisesta. Siitä on tehty semmoinen pakkopulla. Jotta saat rahaa, pitää tehdä työtä. Kun alun perin ihmisen aivot on sellaisia, että ihminen viihtyy, jos se saa mielekästä työtä tehdä, ja se ei ole pelkästään kysymys vaan rahasta. Rahaa tarvitaan, mutta se ei ratkaise. Ei työpaikan viihtyvyyttä ratkaista sillä, että sulle nostetaan palkkaa ratkaisevasti, jos ei se työpaikan viihtyvyys yleisesti kohoa. Ja nämäkin on asioita, joihin voidaan vaikuttaa. Mutta palataan näihin. Jos haluat olla minun kanssa pohtimassa näitä asioita, älä epäröi. Älä epäröi yhtään. Sinä, jos tilaat tämän kanavan, ei maksa mitään. Jos tykkäät peukuta, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen. Se ei maksa mitään. Mutta jos te teette niin, niin nämäkin videot leviävät ja yhä useammat ihmiset saavat mahdollisuuden pysähtyä miettimään ja käyttämään omia aivoja. Te ette tarvitse minun aivoja. Mun tehtävä on vaan provosoida teidän omat aivot toimimaan. Koska tämä aivopesu, johonka meihin kohdistuu joka puolelta, niin se saa meidän aivomme pysähtymään ja niiden toiminnan ikään kuin katkeamaan. Ja meistä tulee tämmöisiä robotteja, jotka hukee hyvää, hyvää. Otetaan nyt tämmöinen piristysvitsi tässä näin, että kerrottiin aikanaan, kun oli tämä, oliko se nyt sitten Raimo Ilaskivi vai Holkeri silloin kokoomuksen puheenjohtajana, joka tapauksessa kerrottiin, että Brežnev, tässä jutussa siis Brežnev, oli tulossa Suomeen ja Suomessa oli silloin mahdollista vaan olla vasemmisto tai keskusta. Puoluehallituksessa oikeistolla ei ollut mitään mahdollisuuksia, Venäjä sen esti. No sitten oli puhe, että Brežnev tulisikin sitten tapaamaan, otetaan nyt vaikka Harri Holkeria, mä en muista kumpaa tässä vitsissä, mutta sillä nyt on väliä. No niin, Harri Holkeria ja Harri Holkeri oli sitten ihan kerta kaikkiaan otettu tästä ja että nyt on tärkein hetki hänen elämässä, että jos se pääsisi hallitukseen, jos Brežnev olisikin myötämielinen.
Mutta sitten siellä olikin hänellä tämmöinen papukaija. Ja se papukaija oli oppinut sanomaan aina, että alas Neuvostoliitto, alas Neuvostoliitto, alas Neuvostoliitto. No hän säikähti, että nyt jos se tulkki tulkitsee sen vielä, niin ei ole kyllä hallituspaikkoja sitten tulossa tulevaisuudessakaan. Ja hän nopeasti otti sen papukaijan siitä, missä se siinä pöydällä oli, ja laittoi sen jääkaappiin ja ajatteli, että nyt se on ainakin vähän aikaa hiljaa. No Brezhnev tuli ja vierailu meni aika mukavasti ja vaikutti, että ei sitä nyt voisi olla jotain mahdollisuuksiakin joskus hallitukseen vielä jonkun muunkin kuin vasemmisto- tai keskustapuolue. No sitten Harri Holkerin muisti, että hyvänä aika. Pitkän ajan kuluttua, että hän ei unohti sen papukaijan sinne jääkaappiin. Ja sitten hän avasi sen jääkaapin oven ja se papukaija oli ihan horteessa ja sanoi, että Neuvostoliitto hyvää. Neuvostoliitto hyvää, Neuvostoliitto hyvää. Ja Harri Holkeri sanoi, että mitä ihmettä sä horisit, eihän tuommoista ole sulle edes opettanut. Niin papukaija sanoi, että Siberia opettaa, Siberia opettaa, Siberia opettaa. Rakkaat ystävät, eikö Siberia jo meitä opettanut? Tämä vihervasemmiston Siberia, sitä on jo kestänyt kauan. Sen tulokset alkaa olla jo aika hurjan ikäviä. Ja näyttää siltä, että kokoomus on menossa näissä aatehommissa, nuoriso ylipäänsä, tämän vihervasemmiston viitoittamalle, järjettömälle, perusarvoja halveksivalle tielle. Nyt on aika meidän ryhdistäytyä ja saada kaikissa puolueissa aikaan tämmöinen herääminen, että näiden perusarvojen varassa se vihervasemmistokin voi elää ja voida hyvin. Se on ainut tapa, se on tutkittu niin monta kertaa historiassa, että on tämmöiset perusarvot, joista pitää pitää kiinni. Rehellisyys, toisen huomioon ottaminen, lähimmäisen rakkaus, yhteisen edun ajaaminen ja loppumattomasti tiedätte näitä perusarvoja. Ja niihin perusarvoihin ei kuulu ihmisten pettäminen, väkivallan lietsominen tai ihmisten kiusaaminen koulussa tai jotakin muuta tai työpaikoilla. Tämä koulukiusaaminen on mennyt jo työpaikoillekin. Ja meillä on iso joukko koko yhteiskunnassa ihmisiä, joiden päätehtävä tuntuu olevan toisten kiusaaminen. Ja siitä pitäisi tulla ja pitää tulla loppu. Ei tämä ole vaikeaa. Niin kuin joku sanoi, että Ilkka Vakkuri lietsoo, mitä se olikaan, riitaa. Enhän mitään riitaa. Se riita on siellä. Ei tuota hallituksen, kyllä ne riittelee siellä keskenään. Ei Ilkka Vakkuria sinne tarvitse. Vaan mun sanoma on päästä niistä riidoista irti. Päästä näistä jonnin joutavista riidoista irti ja lopultakin kunnioittaa ihmisiä yksilöinä ja tajuta, että meidän tulevaisuus on meidän käsissämme. Meidän pitää vaan luopua kaikista näistä hölmöistä kokemuksista ja kokeiluista, mitä me olemme jostain DDR:stä tai jostakin kommunismista johtaneet. Kommunismi ei toivu missään, se johtuu täydelliseen diktatuuriin ja ihmisten oikeuksien ja yksilöllisyyden alasajoon. Me tarvitsemme, että me olemme itsenäisiä suomalaisia yksilöitä. Ja tämä koskee kaikkia kansoja, koko maailmaa. Mitä asiallisemmin me elämme, mitä enemmän voimme käyttää omia aivoja, niin sen parempi on huominen ja tulevaisuus. Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei!